No niin, eli tervetuloa kaikille tämän päivän toiseen ohjelmanumeroon Pelikvartaaliin. Ja tänäänhän meillä on täällä tosiaan Sleikkari pitämässä tätä Pelikvartaalia, joka on keskusteluohjelma peli. Peliaiheinen keskusteluohjelma, eli otetaan pitemmittä puhetta lavalle itse hosti Sleikkari. Ja otetaan ihan samaan syssy sieltä meidän itse asiassa streameri sieltä, Sarkasteri. Eli Teemuhan on hänen oikea nimensä. Ja sitten sieltä samaan syssyyn vielä Sami Koivisto, tervetuloa. Ja mä jätän tän tähän, eli Sleikkari voi ottaa homman tästä haltuun. Joo. Täällä on enemmän porukkaa, mitä mä olen. Abort mission. Anteeksi, unohdin antaa mikin. Yes. Joo, tosiaan, tervetuloa Pelikvartaali-podcastiin tai launchiin oikeastaan. Aloitetaan ihan sellaisella, että meillä lukee tuolla striimin yläkulmassa hashtagi. Sitä seurataan Twitterissä, että jos tulee jotain kysymyksiä tai jotain aiheita, mistä haluaa puhua, tai oikeastaan, että me halutaan puhua, niin kannattaa laittaa sinne, niin niitä sitten otetaan tuolla. Miksi täällä kaikuu näin paljon? Me kierretään tosi paljon. Mutta tosiaan, mä oon Diesley, mä teen ylipitkiä kritiikkivideoita YouTubeen ja striimailen välillä tätä samanlaista peliformaattipodcastia. Ja mulla tällä kertaa on vieraina aivan mahtavia äijiä, Sarkasteri, joka striimaa muun muassa kaiken maailman indie-pelejä retroa aika paljolti. Itse asiassa Sarkki voisi kertoa itse, että mitä kaikkea tekee. Joo, eli Sarkaster, oikealta mieltä Teemu. Mä striimaan tosi paljon, niin kuin sanottiinkin, indie-pelejä, roguelike-pelejä ja semmoisia tosi haastavia pelejä. Mä tykkään haastaa itseäni videopelejä, että mä pelaan erittäinkin tuskallisen vaikeita pelejä. Ja oon pelialalla töissä Tampereella indie-studioilla, että sen verran indie-pelit on lähellä sydäntä meikäläistä. Jes, mä tosiaan teen itse tubeen vlogimatskuja ja tällaista, että mä en niinku tubeen itessään pelivideoita duunaa, mutta mä silloin välin striimailen. Mä oon vähän enemmän tämmönen Nintendo-pelaaja, että niinku kaikki Smash Brosit ja Zeldat ja Mariot, niin niitä pelailen enemmänkin, että tällainen vähän erilainen. Eli Mario miehi. Ihan semmonen, että monen näitä asioita näet muuten teillä on? Mä oon ekaa kertaa. Molemmat ekaa kertaa. Joo, mullakin tää neitsyt matka oikeastansa, että ekaa kertaa täällä. Kyllä. Molemmat ensimmäistä kertaa. Mä kävin ensimmäisen kerran Assoille vuonna 2002. Ja mä oon ollut aika pitkälti joka vuosi sen jälkeen, että tästä tulee tämmönen niinku hyvä Britgem. Että te ootte niinku ihan ensikertalaisia ja mulla on niinku paljon kokemusta tästä koko asiasta. Mitä te ootte pitänyt Assoista? On ollut ihan jees tavallaan. Mä en tiedä, mulla ei ikinä ollut silleen, että tai mä oon niinku tiennyt Assut tosi pitkään, mä oon ollut silleen, että okei, en mä tiedä, onks tää mun paikka. Tavallaan mä oon kyllä pitänyt tosi paljon tästä touhusta, että mä oon ite Wii U:n kanssa täällä, että niinku yllätys. Niin. En mä tiedä, olis varmaan kyllä ihan kiva tulla koneenkin kanssa joskus. Mut se on vähän pidempää, vähän vaikee tuua tot konetta, että mut olis varmaan joskus, jos asuu joskus lähempänä, niin mukava sit tulla koneen kanssa tännekin. Joo, kyllä mä oon itse kanssa oikeastaan tosi paljonkin pitänyt, että tää oli aika silleen mahtava tapa niinku tulla ekaa kertaa Assuille, kun on niinku oma striimauspiste tuossa. Ja että on niinku, mä oon tykännyt tosi paljon tästä Amazingista, täällä on tosi paljon kaikkea siistiä ja uutta, mitä ei niinku ennen nähnytkään. Että ainoastaan seiniä, jolloin tulossa käytetään semmoisella tosi niinku pienillä yläkoululaneilla niin sanotusti. Niin se on, tää on vähän erilainen meininki ja mä tykkään tästä aivan järkyttävän paljon. Alright, ootteks te mispäin täällä pyörinyt? Ihan tässä alueella vai jossain konepaikoilla vai? Joo, aika lailla tossa konepaikoilla vaan pyörinyt ja sitten vähän kattelu ympärille ja tälleen. Mulla se on hyvinkin ollut toi oma striimauspiste, missä on tullut hengailtua päivästä toiseen nyt tässä kohtaa, että kyllä on tullut pyörittyä ja katsottua kaikki paikat läpi, mutta striimannut on tosi paljon täällä, niin se on ollut mun koti tämän viikonlopun ajan. Alright. Ja tosiaan, kun me ollaan Pelikvartaali, niin me yleensä puhutaan myös sitten peleistä. Ja yleensä meidän formaattiin kuuluu se, että me
puhutaan, että mitä pelejä me ollaan lähiaikoina pelattu, eli haluaisin kumpi teistä aloittaa, että mikä on homman nimi ollut, että mitä on pelailtu, mikä on semmoinen go-to-peli, mitä on nyt tullut pelattu? No mä itse asiassa tuossa kesällä tutustuin Kingdom Heartsin pleikkarille ekaa kertaa, ja siis se oli semmoinen, jota niinku ala-asteella jopa kaverit sanoi, että kannattaisi joskus tutustua, mutta mulla ei silloin ollut pleikkaria ollenkaan. Ja nyt mä sitten niinku herbalisti sanoin, että niinku todellakin tutustut siihen, että niinku, ja sille tuli remake tuolle pleikkari kolmoselle niistä, niin ne sitten hankin ja tykästyin kyllä. Ja sitten Smash Bros. 4 on ollut kyllä semmoinen, mitä mä oon niinku pelannut yli nyt sen ilmestymisestä melkein joka päivä veljen kanssa, niinku oikeasti melkein joka päivä. Mitä kaikki pelejä se remake niinku sisältää? Niitä taitaa olla joku 10. Siis niitä on tosi paljon. Niissä remakeissa on niinku mun mielestä tylin remakeat, GBA-pelitkin, ja mun mielestä niissä on 2 remakea ja niissä niinku yhteensä 6 peliä. Joistain peleistä on vaan niinku tylin cutsceneit laitettu niistä, mutta joo, ja sitten on vissiin tulossa jostain 3DS-pelistä vielä joku remake vielä niinku pleikkarille. Odotatko Kingdom Hearts 3? Kuinka paljon sä oot siitä ottanut selvää, että semmoinen tulossa? Mitä nyt on tullut aina uusia julkistuksia, niin kyllä seurailu, että niinku kiinnostaa tosi paljon kyllä. Odotan kyllä. Ehkä pitää se pleikkari 4 sitten hommata sitten, kun se tulee. Jep. Näyttää siltä, että me saatiin meidän Matti myöhäinen täältä paikalle, käy hakemaan mikkiä, tuu tänne istumaan vaan. Kierrä sieltä takata. Mahtavaa. Kaveri tosiaan vähän meni ilta pitkäksi Ultiksella ja soittelin tossa vartti sitten, että joo, missä sä olet? Me ollaan kohta tulossa, meillä just vähän aikaa heräsi. Eli pitkään mennyt. Mut tosiaan, joo, Kingdom Hearts 3, eikö se, mun mielestä se oli tossa ihan viime E3 aikaa, kun siitä tehtiin ilmoitus, että hei, tällainen on tulossa, ja oikeastaan koko maailma menetti järkensä siinä ja heitti flippaliteipeleet, että jes, vihdoin ja viime saadaan uusi Kingdom Hearts. Joo, sitähän on ollut tosi paljon, ja sit ihmiset valittelee sitä, että kun sitä, siitä on niin pitkä, kun se kakkonen on tullut, että ja koko ajan niin mitään julkistuspäiviä ei ole niin kerrottu eikä mitään tämmöistä, niin ihmiset alkaa niin menettää semmoista, niin kuin, vaikka ne yrittää haippaa, niin monet on sanonut, että ne alkaa menettää sitä haippia, ne ei jaksa enää venaa sitä jotkut. No se on oikeastaan myös ongelmaton, muistaakseni se on Last Guardian, joo, mitä on kai Pleikka kolmosen julkistuksesta asti odotettu, että se tulee. Se on joku tommonen henkinen tai semmoinen niinku henkinen jatko-osa tolle niinku seuraaja tälle Shadow of the Colossukselle ja Ikolle, niin se on kans ollut todella pitkään tekeillä, ja nyt kun sit nähtiin ekaa kuvaa, mä en ollut yhtään kiinnostunut, mä olin, että okei, tää näyttää tylsältä peliltä, tässä joo, on vaan iso koira. Tää on tosi ikävää tommonen, että venaa ja sit niinku, se ei näytäkään millekään kovin ihmeelliselle, niin se on aina vähän ikävä homma kyllä. Ultis on vielä tuolla työn alla, sitä hoidetaan. Joo, Smash ei ole kans pelailla. Joo, Smash on semmonen, josta mä oon innostunut tosi paljon. Se on tosi koukuttava peli, ja sitä nyt niinku täällä Assuillakin pelannut niinku koko eilisen päivän. Ja oot sä ihan tommonen niinku kasuaali, että niinku kaikki itemit päälle? Ei itemeitä. Jaa, että itemit pois ja Final Destination, se on niinku ainoa oikea tapa pelata. Se on ainoa oikea tapa pelaa, se on ihan totta. Ei jumalauta. Onko sulla monta ohjainta mukana? Onhan mulla niitä tuolla, 3 vai 4. Ihan GameCube-ohjaimia? Niitä ei oo, mutta mulla on 2 GameCube-ohjainta. Se riittää, mä haluuttaisin, että suovassa on matsi. Okei. Mulla on yksi semmonen, se on vähän niinku, se on semmoinen halppis tavallaan Smashiin varten tehty se toinen, että se on vähän niinku semmoinen, mutta kun meillä on tosi huonossa kunnossa kaikki noin. Kiitos. Tervetuloa, Ultis. Kiitos. Sun mikki se ei toimi. Laita päällä. On päällä. Onneksi on niin kattava ääni muuten. Se on kyllä ihan totta.
välillä mä niinku mietin, että miten sä pystyt asumaan missään muussa kuin omakotitalossa, kun sä rupeat höröttämään, niin koko paikka kaikuu. Mutta tosiaan joo, puhuttiin tuossa Smashista, ootko sä pelannut? No, lapsena mä oon pelannut Smashia. Mut siitä lapsena. On pitkä aika. Lapsena. Kuinka vanha Smash on? Eka Smash tuli joskus Nintendo 64:lle. Ja sit tuli parin vuoden päästä GameCubelle tuli Smash Melee. Mä omistan sen. Joo, siis se oli eka Smash mulle se Melee. Muistan sen joulun, joskus 2002. Silloin tuli tota joululahjaksi niinku GameCube ja Melee. Niinku, mä en tiennyt yhtään, että semmonen konsepti on mahdollinen, että kaikki Nintendo-hahmot ja ne vaan hakkaa toisiaan. Sitähän on. Se ihmetyttää oikeastaan, että tollasia ei oo paljon. Ei niin. Että on periaatteessa Smash ja sitten oli tää PlayStation All-Stars. Joo. Että minkä takia näitä ei tehdä? Toi kuulostaa niinku aivan loistavalta bisnesidealta. Hei, otetaan kaikki meidän suositut hahmot, laitetaan ne yhteen peliin ja laitetaan ne mättää toisiaan turpaa. Niin. Ja monet nauraa sitä, että kun Smash 4:han tuli just Final Fantasy toi Cloud. Joo, se oli ihan uskomaton julkistus. Ja tota, siitä oli, just nauriskeltiin sille PlayStation-versiolle siitä, että Nintendo-versio sai Cloudin. Ja sit niillä ei ollut tyyliin, niillähän ei ollut hirveästi mitään semmosia hurjia ikonisia. Mä en ole hirveästi tutustunut siihen, mutta niinku... No siis ei, siinä oli just perus Kratos ja Sly Fox ja... Niin oli joo. Raccoon. Kumpi se on? Se on varmaan Raccooni. Niin, muistaakseni. Sly kuitenkin, se on se varas. Joo. Ja mitäs muuta? Ja nyt siinä on tulossa se Bayonetta, tai se itse Bayonetta on tullutkin joo, jo no, SSP4:lle. Joo, Bayonetta. Ja siinä tuli joku toinenkin hahmo vielä. Se joo, se... Fire Emblemistä, Korin uusimmasta. Joo. Mä just ostin ne itse asiassa eilen. Mä oon niitä nyt testaillut. Ootko tykännyt? Joo, itse asiassa joo. Niillä on tosi hullui komboi, mitä niillä pystyy saamaan aikaa. Ja niinku, menee nettiin, niin siellä niinku, joka toinen on melkein niinku jompikumpi. Et, itse asiassa eilen tuli muutama suomalaisilla nikeillä vastaan, jotka oli aivan äärettömän hyviä. Mä olin silleen, en pärjää näille. Et, mutta niinku, monet on silleen, kun ne testaa niitä, niin ei ne oikein haltsaa niitä hahmoja vielä. Mä en itse silleen oon jaksanut nyt harjoitella uusia hahmoja. Mulla on nyt niinku Villager on semmonen tosta Animal Crossingista se, millä mä vedän tosi paljon, se on hauska hahmo pelata. Kirpe on kuulemma aika OP jätkä. Syöt jonkun tyyppiä ja hyppäät rotkoon, niin se olisi. Joo, se on, jos on paljon tai paljon damagea tehnyt isot prosentit sillä, niin se hyppää alas, niin sen voi duunaa, mut Kirpy on aika low tier hahmosta mun muistaakseni kuitenkin. Joo, kyllä se on aika low tier, kun kattonut kanssa tosi paljon noita SSP4:n turnauksia. Joo. Niin ei se hirveen pitkälle pötki. Ei kyllä. Silloin on aina joku Sheik ja Zero Suit Samus. Niin mä en tosiaan paljon tätä Pro Skenea kattele. Joo. Ainakaan Smashista, mut siis onhan, mikä tää nyt Evo Jenkeissä? Tapahtumana. Kyllähän se siellä on aika iso juttu. Joo, niin mäkin on käsittänyt. En mäkään niin hirveästi ole kattellut joitain tubesta vaan joitain matseja silloin tällöin. Että ei sekään mulle niin tuttua se Pro Skene sitten on kuitenkaan. Tää. Niin, mutta... Mut siellä on kyllä paljon mielenkiintoisia matseja. Se, niin kun se huomaat, kuinka se homma kehittyy koko aika. Että siellä niin kun, on ihan niin kun pro-tiimeihin liittynyt porukkaa, Liquidilta Nairot ja Mewtwo Kingilläkin on. Siis se on niin monta hyvää pro-pelaajaa, joka on niin saanut oikein niin sponsorit taaksensa, että ne pelaa joko Miliitä tai SSP4:sta eikä Wii U-versiota. Jep. Mm-hmm. Miiliissähän on hullu komppiskene, että se on aivan järjetöntä se. Siinä käytetään niin paljon niitä Miiliin glitchejä hyväkseen siinä gameplayissä. Next. Ihan tota, eikö sitten tehty joku käännös PC:llekin? Se oli joku... Project M. Joo. Joo, se ei just se. Mun mielestä on Brawl-modi. Niin, Brawli, mikä oli tehty meleeksi. Joo, vähän niinku just semmonen. Se oli aika mielenkiintoinen. Uusia skinejä ja liikkeitä ja paranneltu siis kuitenkin. Niinku, ja siis jotenkin hahmoja muutettiin niinku hyvät aivan totaalisesti. Joo. Snake on aivan erilainen.
että siinä Project MS pystyy niinku nukuttamaan vastustajan ja sitten se pystyy laittamaan helposti miina siihen kiinni ja diding. Harmi, että Merkkari ottaa, se tekee parhaat Snake Impressionit. Metal Gear. Mitä sultissa on pelaillut? No viime aikoina mä oon pelannut aika lailla näitä klassia ja uusimpia pelejä. Eli CSGOta ja CTRää mä oon aika lailla tässä viime aikoina pelaillut. Niinku CTR Crash Team Racing. Crash Team Race. Kyllä. Itse asiassa olin just friendillä tossa muutama viikko sitten. Ja silloin Pleikkari 3, mä ostin sille, mä olin sille vähän auki, niin mä ostin sille CTRn sieltä storesta. Ja vedin sen kaksi kertaa läpi sen viikonlopun aikaa. Joo. Niinku törkeen hyvä. CTR on yksi semmoisista peleistä, mitä mä vihaan niinku oikein yli kaiken pelaa kavereiden kanssa. Oikeesti? Siis se on vähän sama kuin Mario Kartti. Hei, kato, sä oot ensimmäisen paikalla niin pitkällä kuin pystyy ja sen jälkeen mä painan nappia ja kuolit. Se oli siinä. Tosiaan me pelataan niinku niin matalalla tasolla, että se on ihan puhtaasti niistä itemeistä kiinni. Että eihän me osata edes pelata sitä. Muutamat RV:t on tullut heitettyä sen pelin takia. Tutustuin CTR speedruneihinkin tos yksi kerta ja siis niin hullui skippejä joissain kentissä, että niinku se on ihan... Ultiksella oli hyvät skipit tossa eilen se striimissä. Monta kertaa sä yritit hyppää sen yhden aidan yli ja et onnistunut kertaakaan. Joo, siis joitakin skippejä meidän osa vielä edes tehdä ja niitä ei kuulu edes tehdä. Niinku tää, että ne on niinku kaikennäköisiä tällaisia tosi glitsimäisiä niinku skippejä, mitä siinä pelissä pystyy tekemään. Joo. Se on kyllä niin kuin tosi hienoa katsoa, kun joku oikeasti osaa tehdä nuo asiat niin kuin hyvin. Ja sitten meitä olisi katsoa vaikka YouTubesta tai vaikka Twitchistä. Joka kerta aina pystyy tekemään niin. Se sama. Ja se saa itse hinkkaa samaa kohtaa. Kenttä menee oikeasti niin kuin läpi minuutissa se yhden kiekan, mutta voi vetää se alle 30 sekunnissa. Niin. Se on niin kuin tää. Mutta joo, jos haluatte nähdä tosiaan erittäin hyviä speedruneja, niin kannattaa mennä www.youtube.com/pelimurros, että sieltä löytyy niinku parhaat... Älkää naurako nyt, sieltä löytyy parhaat speedrunit ikinä. Varsinkin meidän Spyro-pelailu, siis se oli niinku speedruni. Varmaan rikotti jotain maailmanennätyksiä siitä. Hei. Jotenkin tohdin epäillä asiaa. Älä turhaa. Mitä sä oot pelaillut? No mä oon nyt sitten... Aloita lista. Mä oon pelannut Rocket Leaguea aika paljon. Sitä mä oon tutustunut miten ihmeelliseen maailmaan. Ja sitten mä oon pelannut noita I Wanna Beat-pelejä. Eikä näitä tämmöisiä fanipelejä, näitä tosi hankalia tasoloikkia. Mennät sä I Wanna Beat the Guy? Siis just kun siitähän on tehty yli 2000 fanipeliä. Ja ne on niinku, suuri osa on niinku entistä vaikeampia koko ajan. Niin niitä mä oon tykännyt pelata tosi paljon. Ja mulla itseasiassa tuolla yksi peli nyt... Kyllä se aivan pitää bossi kesken tuolla striimissä, pitää jatkaa sitä, kun pääsee takaisin kentille. Jotta... Sitten Chikkurat on semmoinen Rokua-like-peli, mikä on niin kuin yllättänyt mun positiivisesti. Oliko tää se, missä oli taikoja? Joo, se on vähän semmoinen niin kuin Harry Potter-simulaattori, että sä voit kerätä niin kuin taikoja. Ja siis eikä Ariom niin... Leviosa. Niin, että sä niin kuin saat eri... Siis siinä on tosi paljon eri hahmoja, siinä on tosi paljon eri spellejä, mitä käyttää. Ja se on niin kuin tosi hienosti rakennettu, semmoinen Rokua-like-peli. Kannattaa käydä tsekkaamassa YouTubesta vaikka Chikkurat. Ja itse asiassa Total Biscuitkin teki sitä arvostelua ja antoi sille kyllä hyvin positiivista palautetta. Ensivaikutelma, se ei tee arvostelua. No okei, tuo on hyvä korjaus. Mutta kumminkin se on niin kuin sai Biscuitilta hyvin. Siis mä oon kokeilemat sitten. Ootko sä kuinka paljon Smitea pelannut? Milloin sä oikeastaan aloitit? Sehän sai nyt aika iso päivityksen. Joo, niin sain. Mä itseasiassa katsoin enemmän, että lähden tänne Assylle, mutta en mä oon sitä varmaan kuin pari-kolme viikkoa pelaillut. Että vähän niinku kattonut ja kokeillut, että kun mä oon pelannut Dotaa ja Dota 2 ja Honia semmoinen +7 vuotta, niin mä halusin vähän niinku vaihtelua tähän rintamalle, tähän MOBA-rintamalle, niin sen takia mä ajattelin, että miten voisi olla nyt ihan semmoinen asiallinen vaihtoehto. Joo, nehän muutti sen, ne aktivet ihan täysin, että siis aikaisemmin sun piti ostaa joku... niinku aktive-itemi, mitä sä voit käyttää siinä samaan aikaan ja sit sä pystyt upgradeaamaan niitä aina muutamat järjen eteenpäin ja ne pysty haarautumaan. Mm. Niin nyt ne on ottanut ne pois, sun ei tarvi missään vaiheessa ostaa niitä, paitsi että ne aukeaa niinku leveleiden mukaan, että onko se nyt level 1 ja level 12. Joo, jotenkin tällaista se oli ja se oli vähän... Ja se ei haaraudu enää mitenkään, niin joutuu opettelemaan ihan uudestaan. Että mitä ne kaikki nämä blinkit ja vastaavat tekee. Kun aikaisemmin, jos rakensit blinkkiä, sä voit tehdä
lyhyellä cooldownilla oleva blinkin tai sitten combat blinkin, millä sä pääset voi hyppää milloin vaan pois, mutta toisessa se on, että jos sä oot taistelussa, sä et voi blinkkaa. Niin nyt sellaista ei enää ole. Joo, se oli vähän jännä. Mä muistan, mä pelasin yhden areenan tuossa viime viikolla, ei kun tällä viikolla aikaisemmin, niin ostin tavaran ihan normaalisti ja sitten mä menin sinne pelikentille. Se tulee hirveän iso niin kuin teksti siihen ruutuun, että hei, sä oot ostanut kaikkia relikkejä. Mä otan, miten niin? Mähän käytin kaikki rahani ja sitten mä niin huomaan, että siellä niin vilkkuu se trinkettislotti silleen, osta tähän jotain. Periaatteessa se on ihan mielenkiintoinen uudistus, mutta se on vaan siinä kestävä aika, että se taas tottuu, että miten se toimii. Mä veikkaan, että se tulee nostamaan alkupelin tempoa aika paljon. Joo. Just se, että sä saat niitä crowd control buffeja pois ja kaikkea tällaisia, niin se... Siinä on vaan niin kuin paljon mahdollisuuksia, että ei tarvii enää laittaa rahaa, vaan ne rahat voi just laittaa se 900, mikä yleensä menee sen täyden paketin ostamiseen. Niin. Se on heti yksi upgrade-itemi. Niin. Erittäin mielenkiintoinen. Mä tää katsoa, miten pro-pelaat sitten ottaa tämän uudistuksen vastahan, että mitä ne on mieltä siitä. Jep. Oliko vielä jotain mielenkiintoisia pelejä? Tuleeko joku erikoinen peli mieleen? Erikoinen peli? No mä ostin varmaan kuukausi sitten semmoisen Edmund McMillanin tekemän pelin Fingered. Anteeksi, mitä? Fingered. Eikä sun pitää, siinä on niinku annetaan vihjeitä, siinä on niinku tulee rikollisia niinku monta kappaletta sinun eteen. Siinä annetaan niinku vinkkejä, että hei, se on ehkä tällainen, sillä oli tommonen ominaisuus, sillä on tällaiset hiukset. Sitten pitää niinku ottaa niitä ei-syyllisiä pois sieltä ja jättää se syyllinen. Okei. Okay. Jos on kysymys omituista peliä, niin se oli sellainen. Aivan. Mä kyllä ajattelin niinku Fingered-sanasta jotain ihan muuta, mutta siitä ei sitten epä. Mitäkään mä oon ite pelannut? Mä oon tainnut... sieltä tuli toi Divisionin beta. Kerkäskö kukaan testaa sitä? Ei. No ei niin on jo, se oli suljettu beta. Erittäin mielenkiintoinen peli. Tiedättekö te siitä pelistä mitään? Vähän kattonut Rauskin striimiä. Ai se striimasi sitä? Niin, striimissä kattonut. Munkin osalta siihen se vaan jää. Mitä? Mun osalta se siihenkin vaan jää, että oon kattonut Rauskin striimejä justiinsa. Itse tiedä pelistä mitään. Siis Division on kolmannen persoonan räiskintä tuollaisella RPG-elementeillä. Eli se on periaatteessa RPG, mutta se on kolmannen persoonan räiskintä. Sijoittuu epidemian jälkeiseen New Yorkiin. Ja se on ihan mielenkiintoinen. Se beta oli siinä mielessä vähän nihkeä, että siitä suurin osa pelin sisällöstä oli vielä lukittu. Et mekanisesti se toimii, se näyttää tosi hyvältä. Erittäin hyvät ideat. Mutta petan perusteella ei oikein voi vielä sanoa, että kuinka hyvä se sitten loppupeleissä tulee olemaan, että kuinka paljon siinä on sisältöä ja mitä siinä oikeasti tehdään. Craftingia löytyy kaikkea vaikka vastaavaa sieltä, että se on ihan mielenkiintoisen oloinen peli. Ja no tänä aamuna mä ostin XCOM 2 ja mä odotan sitä, että periaatteessa mä voisin jättää tämänkin podcastin tähän ja lähteä kotiin pelaamaan XCOMia. Sitä mä odotan ihan mielenkiinnolla, että millainen, kuinka paljon ne on parantanut sitä. Et se mitä mä kuulin, niin... XCOM 2 tekee, se on malliesimerkki siitä, miten tehdään, että peli on samanlainen, mutta tarpeeksi erilainen. Et, siinä on paljon uudistuksia, mitkä mua kiinnostaa. Se stealth-mekaniikka, millä lähdetään niinku, taisteluihin, että sä voit rakentaa sen sun ansan siihen ja sen jälkeen niinku, yhtä aikaa kaikkia ei tampuu ja se, että sä pystyt... Niinku, että se ei ole enää sitä, että sä etenet pikkusen, odotat, että tuleeko tää etu taas vähän eteenpäin ja sitten tulee vihollisia ja sitten on taistelu. Vaan sä voit niinku rakentaa se taistelu sen vihollisporukan ympärille ja yhdellä kertaa tappaa kaikki. Se vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Eli toisin sanoen se on vähän sellainen, että sulla on enemmän kontrollia sen niinku pelin aikana, mitä tapahtuu ja kuinka tapahtuu, kuinka sä teet asioita. Siis periaatteessa sulla on enemmän kontrollia siihen, että miten se taistelu lähtee käyntiin. Että se ei ole vaan, että okei, ne huomas ja ne meni piiloon, okei, hienoa. Vaan nyt sä voit niinku suunnitella sen, että okei, kenet mä listin ekana. Toi on semmoinen tyyppi, että toi mun pitää ottaa pois. Mutta sit sun pitää vielä katsoa, että mihin paikkoihin sä laitat niitä sun äijiä, koska ne patrolloi sitä omia reittejä ja ne mahdollisesti saattaa nähdä sut sen niinku patrollin aikana. Että se on ihan mielenkiintoinen systeemi.
Niin, me puhuttiin assuista aikaisemmin. Mitä sä luultis? Täällä on kaksi assuja ensikertalaista. Monta kertaa sä oot ollut? Assuilla mä oon ensimmäistä kertaa, muistaakseni on ollut 2012, tai oliko se 13 tai oikeastaan. Niin mä olin siellä Hartwall-areena. Mulla ei ollut mitään konepaikkaa, mä ajattelin vaan mennä paikan päällä ihan uteliaana katsoa, että millainen meno täällä on. Se oli mun ensimmäinen kerta, kun mä olin assuilla. Osprite. Otetaan. Voitaisiin ottaa tuolta Twitterseistä kysymyksiä. Onko meillä noi herrat hereillä tuolla? Tsekkaillaan asiat. Onko täällä jotain mielenkiintoista? Siellä käyttäjä Temetsoni kyselee, että mitä mieltä tulevista 2016 peleistä? Mitä pelejä odotatte eniten 2016? Onko yllätys, jos mä sanon, että uusi Zelda on vissiin tulossa nyt tänä vuonna? Sitä on venattu taas tosi pitkään ja sitä on delayattu ja tälleen, niin sitä odotan kyllä innolla tosi paljon. En mä tiedä, ei hirveästi mä en innostu silleen peleistä enää niin hirveän helposti. Mä oon vaan silleen, että okei, toi on tulos, siistii, mutta siis se on semmoinen, mitä mä venailen. Ja sitten Nintendoltahan on vissiin tulossa uusi konsoli, ainakin jotain huhuja on ollut, että se ilmestyisi tämän vuoden lopulla, mutta mä en... Niin on, siis se on tämä Nintendo NX. Niin NX. Joo. Se on jännä, että huhutaan uudesta konsolista. Wii U tuli vasta ihan pari vuotta sitten. 2012. No siitäkin on 4 vuotta. Niin on, joo. Mutta... Sitten mä mietinkin, että se on tullut vasta vähän aikaa sitten. Mulla ei hirveästi Wii Ulle pelejä ole, ja se on sen niinku isoin ongelma tyyli, että sillä ei ole oikein pelejä. Milloin muuten 3DS tuli tämä uusi? Ai tää uusi 3DS. Tai ylipäätänsä 3DS, sehän voi myös olla käsikonsoli. Joo, 3DShän tuli 2011. Ja sit tuli tää päivitetty 3DS sitten viime vuonna, joo. Joo, kun tosiaan mietityttää, että mitä se Nintendo oikein meinaa nyt. Niin, se on vähän niinku... Voi muuten olla, että se on joku ihan uusi palvelukin. Voi olla. Että se ei oo edes mikään hardware juttu, vaan se on softapuolen juttu. Mun mielestä se on konfirmoitu, että se olisi hardware, mutta Okay. Mun mielestä, mä en nyt ole ihan täysin satavarma, mutta niin mä olettaisin ainakin, tai niin mä oon lukenut, että ihmiset puhuu aika varmasti siitä, että se tulee olemaan konsoli. Et niin. Joo. Mut Zelda on kyllä mielenkiintoinen. Että joo, on. Siitä näytettiin silloin sitä hieman gameplay-kuvaa. Joo, siitä on näytetty tosi vähän kuitenkin. Siinä ei ollut kovin paljon, mutta siis näytettiin vähän sen. Se näytti, että se voisi olla niinku paluu sellaiseen niinku vanhaan niinku seikkailumeininkiin. Aikaisemmin, mitä nyt on tullut Skyward Swordit ja Twilight Princess, niin nehän oli tosi lineaarisia. Joo, suht lineaarisia sellaisia. Niin. Ja ehkä palataan siihen niinku on open world -meininkiin, että se maailma on iso. Mutta siinä on myös se, että jos on iso maailma, niin siellä täytyy olla paljon sisältöä. Niin, ja ei se välttämättä tarvitse olla, niin kuin Falloutit on todistanut, varsinkin muistaakseni New Vegas oli pienempi, mitä se niin kuin kolmonen oli, mutta se sisältö siellä oli paljon niin kuin tiheämpää. Sehän siinä merkkaa just, että ei isolla maalla mitään, että jos siellä ei ole mitään. Joo. Se on oikeastaan open worldien ongelma, että isot maailmat, mutta sitten ei viittetä, että hienoja maisemia ja sitten siellä on niin kuin muutamat hassut pisteet, missä tapahtuu jotain. Joo. Mut, no, Link Between Worlds oli kans semmonen niinku paluu... Joo, vai? Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Mä oon pelannut sen tosi monta kertaa läpi. Joo, siis se meni mun parhaat Zelda-pelit listalla kakkoseksi. Joo. Heti A Link to the Pastin jälkeen. Okei. Okay. Mä ite tykkään Majora's Maskista kaikista eniten, se on mun lempari. Se on kolmonen. Okei. Okay. Mä en tiedä, mä en Link to the Pastista syttynyt itse niin hirveästi, vaikka niinku, se on ollut mulla vaikka kuinka kauan niinku pienestä asti. Niinku, mä olin pienenä tosi surkea pelaaja, siis mä en tavallaan osannut pelaa sitä yhtään sitä peliä. Niin, en mä tiedä, sit mä oon yrittänyt pelaa, mä pelasin sen melkein läpi vikaan dunkkuun asti niinku, tossa pari vuotta sitten, mutta en mä tiedä, mä en vaan saanut ikinä aikaiseksi petää sitä ihan täysin läpi. Mä en tiedä, se ei vaan... Mun kohdalla se taas oli se, että mä en koskaan omistanut sitä ennen kuin mä olin aikuinen. Ja mä sain lainaa kaverilta SNESin ja Link to the Pastin, olisiko ollut päiväksi. Niin mulla oli niinku pakko pelaa se läpi siinä yhdellä kertaa. Ja sen jälkeen mä palautin sen, että toi oli paras peli, mitä mä oon koskaan pelannut. Huhhuh.
Mutta se oli ihan mielenkiintoinen. Joo. Niin, lempipeli. Mitä odotat 2016? Hmm. Eikö Dark Souls 3 tule vuonna 2016? Pitäisi tulla. Joo, no se on sitten ihan varmasti se. Mä tuon kukkin sun haudalle. Siis se on vaan niin mahtava se maailma. Ja mä niinku tykkään, se on kumminkin haastava, sun annetaan paljon vaihtoehtoja. Siis se on vaan pelisarja, mistä mä oon aina tykännyt tosi paljon. Mä en oikein päässyt Dark Soulsiin käsiksi, että mä, tai niinku kiinni niihin. Että mä oikeastaan tykkäsin enemmän Bloodbornesta. Voi olla, että se aggressiivisempi tapa, miten sitä piti pelaa, niin se oli paljon parempi mulla. Joo, Bloodbornehan niinku rohkaisee sua, että niinku sä oot tosi aggressiivinen, kun taas Dark Souls rohkaisee sua olemaan hirveän niinku puolustavalla kannalla koko ajan, että sä oot niinku hyökkäämä täysillä päällä. Joo. Siis Dark Soulsissa on just se, että se vaatii ehkä vähän semmoista liian odottelua ja strategisointia ja vastaavaa, niin Bloodbornessa oli taas se, että ai se lyö, väistä! Ai se lyö uudestaan, väistä uudestaan! Niin. Lyö! Ai mä kuolin. Kokeillaan uudestaan. Ei, mutta se on semmoinen mahtava peli, joka niinku, se vähän niinku vie niinku takaisin menneisyyteen omalla tavallaan. Se, niinku, se peli rankaisee erittäin nopeasti ja erittäin lujaa, joka on mun mielestä hyvä juttu. Että se ei ole liian semmoinen kasuaalipeli, mitä niinku kumminkin nykypäivänä tulee aika paljon. Ei siinä, joo, ei kasuaalipelissä mitään väärää ole, mutta kun itse on semmoinen... Kasuaalipaskaa! Niin tota... Itse kumminkin arvostaa niin tämmöisiä hankalia pelejä, niin aina tykännyt kyseisestä pelisarjasta. Joo. Mm. Oletko seurannut vuoden 2016 pelejä ollenkaan? Siis mulla ei siis ole tällä hetkellä mitään, niin kuin tänä vuonna on odottamassa mitään uutta peliä, valitettavasti. Se oli mun synkkä ja tylsä vastaus. Joo, tuli muuten tossa mieleen. Sä pelasit sitä... Mikä sen nimi on? Joku peli. Se oli semmoinen multiplayeri. Mä oon pelannut aika... Se oli se Diablo 3:n klooni. Ei ku kauhu. Kauhu. Se oli kauhupeli. Deathreal. Mä pelasin viime aikana monin pelin. Niin, millainen peli se on? Mä en tiedä siitä yhtään mitään. No siis se on semmoinen peli, että sä pelat niinku kavereiden kanssa. Vaikka viiden tyypin kaa, yksi niistä on haamu, ja se haamu koittaa saada tietyssä ajassa, vaikka 3 minuutissa, kaikki ihmiset kiinni ja kaikki muuttuu haamuksi. Ja jos joku yksi ihminen selviää, niin ihmiset voittaa. No onko se niinku hippaa? Se on vähän niinku hippaa, mutta se ei ole kivaa hippaa. Se ei ole kivaa hippaa? No jos sun naama eteen tulee semmonen pelle kirveen kaa, niin ei se ole ihan kivaa hippaa. Sanotaanko vaikka näin? Se riippuu ihan siitä näkökulmasta. Mitä jos se pelle on menossa tekemään puuteita? Mitä se siellä tekee? No jos se pitää saada takkasyttymään. Ihmisillä. No et sä tiedä, että mitä se on tekemässä. Siinä vaiheessa, kun se lyö sillä kirveellä, sit sä tiedät, että okei, se yritti murhaa mut. Niin. Tai ei edes yrittänyt, se onnistui se. Mut se on kyllä ihan mielenkiintoisen näköinen peli, kun mä katsoin Rauskio-striimasta, ja todettiin siinä niinku messissä sitten pelaamassa yhdessä. Kaikki muut niin kuin pelitupaajat, jotka nyt ikinä pääsivät silloin paikan päälle, niin pelattiin silloin. Ja mä itse asiassa kuvasin, niin mä oon editoimassa siitä kovastikin tällä hetkellä. No niin, mahtavaa. Pieni mainoslaus. se oli tosi hauskan näköinen peli. Siinähän ne ihmiset pystyi tekemään niinku diikoita, eli semmoisen niinku harhautus. Joo, pystyy tekemään noita niin sanottuja niinku omia klooneja, mutta ne on vaan niinku patsana siinä, että jos aamu ottaa vaikka se vahingossa kiinni, mitä se on vaan niinku pientä hämäilyä, sit pystyy tekemään tällaisia suojapalloja, että pääsee niinku nopeammin pakoon. Tätä aamulla, jos se on niinku kindreillä tää haamukummitus. Oletteko te muuten tietoisia siitä pelistä? Muistatko sen nimi oli Flokki? Flok. Eli periaatteessa se idea oli, että yksi heppu menee lampun kanssa ja sen pitää tehdä tiettyjä asioita ja muut on semmosia niinku karkoilee, mitkä yrittää jahtaa sitä. Mut jos sitä karkoilee osoitetaan valon kanssa ja se liikkuu, niin silloin se tuhoutuu. Eli periaatteessa se on vähän niinku Weeping Angels tosta... Doctor Who'sta. Joo. Mut pelinä. Se oli ihan mielenkiintoinen idea, mut sit sehän vähän niinku lässähti sen takia, että niillä oli, että tähän tietty, tää koko pelaajakunnalla on tietty määrä elämiä. Ja kun ne loppuu, niin peli loppuu. Kukaan ei enää voi pelaa sitä. Mut se idea siinä oli ihan mielenkiintoinen, että tommonen Weeping Angels. Ne on nimittäin pelottavia. Joo. Ne on kyllä.
siitä ekasta jaksosta Doctorista mä tykkäsin siitä ihan sikana. Missä oli ne Weeping Angels. Siis joo, se on aivan törkeä. Se on niinku, ihmiset sanoo, että se on tyyli yksi parhaista. Mm. Eikä mikään ihmekään. Se on loistava. Se on. Nyt mennään näin niinku TV-sarjoihin. Kun... Just niin kysyä, että puhutaan me Doctor Whosta, onko mä ainut, joka ei sitä kattonut koskaan? En mäkään ole kattonut, mä oon niinku nähnyt jaksoja sieltä sun täältä. Okei. Okay. TV-sarjoista puheen ollen, ootteko te kattonut Flashia tai Arrowia tai Legends of Tomorrowia? En oo mitään noista. En kyllä kans. Hyvä. Me ollaan nyt nykyajassa ja kukaan ei katso enää TV:tä. Hyvä, siirrytään Netflix. Sitten seuraaviin. Eikö itse asiassa mä unohdin vastaa, että mä odottelen varmaankin... Käyköhän siellä olisi semmonen peli. Sieltä on niin paljon hyviä pelejä tuossa tänä vuonna, että mä en oikein osaa sanoa. XCOMi nyt on semmonen, mitä odotti, mutta se on jo julkaistu. Division, sitä mä odottelen aika paljolti. Seuraavaa kysymystä. Virveli 88 kysyy... Parasta just K3, eikö tää eikä kysymys? Katos vaan. Mielipide Elder Scrollista, Ubisoft-peleistä, esimerkiksi Assassin's Creed ja Skyrim. Sen kysy Temets 01. Noni, kato, me päästiin Merkkarin sivuille, mahtavaa. Jep. Mut joo, ootteko te kuinka paljon palannut noita Elder Scrollsia ja vastaavia? Tai sitä Ubisoftin näitä etsii tommonen... Radio Tower-pelejä. Mä oon muutaman tunnin Skyrimia koittanut. Ihan mielenkiintoinen, mutta ei mulla niinku oikein... En mä tiedä, en mä jaksanut vaan jatkaa sitä eteenpäin. En mä tiedä. Niin, ei oo sen enempää kokemusta niistä. Assassin's Creedia en oo kokeillut ikinä. Mä en niinku oikein... Kun Elder Scrolls puhutaan, niin eikö... Nehän on Bethesda-pelejä, eikö? Muistaakseni ne on Bethesda-pelejä. Ja niillä on myös Falloutit, joten me voidaan myös... Otetaan ne Falloutit mukaan tässä. Että Falloutit. Fallout 4 tuli just hetki sitten. Onko sitä pelattu yhtään? Ei ole kyllä. Sitä on vähän tullut kokeiltua, mutta tässä tulee nyt se meikäläisen NS-ongelma, että kun mä tykkään pelata niin paljon indie-pelejä, että tämmöiset niin kuin isojen firmojen, tämmöiset isot julkaisut jää yleensä meikäläistä kokonaan niin kuin välistä, koska niin kuin nauttii kumminkin näiden pienten firmojen tekemistä peleistä. Niin, ja mä oon Oblivionia ja Skyrimia mä oon pelannut, mutta noita Assassin's Creedia mä en oo pelannut. Mutta ainakin mä sen sanon niin Ubisoftissa, se mikä ihmeen se niitten ikioma softa on, että se on tosi... You play. Niin, you play. You don't play. Niin, tää. You don't play. Siis mä en ymmärrä minkä takia, joka ikisen firman täytyy tehdä tommonen oma softa. Mm. EA teki Originin, okei, Origin jopa toimii ja siellä on hyvä asiakaspalvelu. Mutta sit Uplay, mikä ei toimi. Sit mun muistaakseni Warner Brosillakin on joku oma sekalainen softa, mitä ne käyttää. Niin, en sit tiedä. Mä menisin itse asiassa mennä tuohon Rainbow Sixin Siegen betaan. Sitten mä katsoin, että ai sun mitä aloita Uplay. Mä antaa olleen moniin kiinnostunut niin. Loppupeleissä. Se Uplay on vaan se oli kuulemma erittäin hyvä peli. Et niinku se... On rakennettu sellaisella hyvällä fiiliksellä, että siinä saisi jopa niinku e-sports-settiä aikaiseksi. Ja siinä on ne useampia erilaisia klasseja, mikä tekee sit niinku suht tasapainoisen pelin ja siitä, että se muuttuu joka roundilla. Riippuen siitä, että millaisia pelaajia otetaan tai mitä noita klasseja otetaan käyttöön. Onko ne niinku niillä molemmilla tiimeillä niinku periaatteessa samat klassit? Ei. Siellä on niinku hyökkäykselle ja puolustukselle omat klassit. Ja no periaatteessa silloin, kun sä hyökkäät, sulla on tietynlaisia klasseja käytössä, mitkä on painotettu just siihen hyökkäykseen. Ja sitten kun sulla on puolustusklasseja, niin ne on taas painotettu enemmän puolustukseen. Mutta aika pitkälti se on, että jos sä ammut kaikki, niin sä voitat. Se on aika hyvä tämmönen niinku mentaali elää, että niinku ammu vaan kaikki. Minkä takia pitää ajatella asiat vaikeasti? Siis niin. Se peli-idea tapa vastapuolen tiimi, niin se olisi... Voitettiin. Susta voisi olla hyvä coach jollekin eSports-tiimille. Just do it! Se on aivan mahtavaa. Mut joo, Elder Scrollsit... Mä en tiedä mitä niistä on odotettavaa.
sieltä ei ole mitään tietoa, että onko tulossa seuraava. Bethesdalla on tosin toi pressitilaisuus nyt E3:ssa jälleen kerran, joten sieltä voi ehkä jotain mielenkiintoista chattia tulla. Sieltä Raja-Askeli kyselee, MGS-sarja tulevaisuus Konamilla ilman Kojimaa. Voi pojat, tästä tulee hauskaa. Periaatteessa MGS voi melkein sanoa, että se kuoli. Kojima lähti, tai sai kenkää, MGS on kuolleita. Joten se on harmi. Mä tykkäsin MGS-peleistä erittäin paljon. Oli periaatteessa oikeastaan se on mun parassa, se on semmonen sarja, mistä mä tykkään eniten. Varsinkin toi Solid-puoli. Ne on vaan ollut sellaisia aivan loistavia pelejä. Konamin tulevaisuus kysyttiin myös tuo heti perään tuosta samalta rajaskelikyseli myös sitä, joten mitäs mieltä te olette siitä? Oletteko te seurannut tätä Kojima Konami ja Konamin itkupotkuraivarit tapausta ollenkaan? Mä oon ite koittanut vaan välttää. Mä oon ihan niinku silleen vähän vaan, tiedätkö, mitä nyt Twitterissä tulee vastaan, jotenkin tämmöisiä pieniä postauksia, että en mä oon mitenkään kaivautunut tähän aiheeseen, mutta MGS sille voi käydä joko huonosti tai hyvin huonosti. Mutta Konami, ne voi tehdä kumminkin uusia, ne voi kumminkin tuoda uusia ideoita, että se, en mä usko, että se niinku ideointi mitenkään kaatuu ehkä sitten yhteen mieheen, vaikka niinku hyvä mies lähtikin. Niin, paitsi tuossa tosiaan se, että Kojima on ollut se mielipuoli siellä tarinan takana. Niin päästäänkö me enää siihen samanlaiseen niinku tarinan kerrontaan, mitä Kojima on tuonut Metal Gearin? Se on hyvä kysely, varmaan tulevaisuus se vasta kertoo. Konamihan teki vielä sen, että ne heitti omat lelut nurkkaan ja sanoi, että me ei enää tehdä videopelejä. Ja sitten pari viikkoa myöhemmin, ei kyllä me tehdäänkin. Ja sitten ne tekee pachinko-masinoja. Niin. Joten periaatteessa mä toivoisin, että Konami laittaisi noin lisenssit myyntiin. Ja antaisi ne sellaisille firmoille, jotka vois tehdä niillä jotain. Konami tuntuu, että ne on tiputtanut pallon ihan kokonaan ja nyt ne vaan, se vieri jotain mäkeä pitkin ja Konami katsoo sieltä ylhäältä, no me voitaisiin juosta toi pallo kiinni, mutta ei me jakseta. Näyttää vielä keskisormeja sinne perään, että pidä hauskaa. Mitäs Samppa boy? Joo, ei mä en ole kyllä oikein tutustunut tuohon, mitä nyt just niinku Twitteristä nähnyt jotain tollasta, mutta niinku en ole oikein tutustunut. Kyllä mä tosta kuulin ja olin silleen, jaa, okei. Merkkarilta ilmoittelu, että toi Doom on saanut julkaisupäivää 13.5. eli sopivasti perjantai 13. Millaiset odotukset? Uusi Doomi? Ei niinku... Onko mitään? Siis se voi... Se on vähän, että mitenkä se... Mä en ole hirveästi katsoin, mä oon joku yhden trailerin nähnyt siitä. Niin totta kai niin odottaa, tiedätkö, sellaista niin kuin, vähän semmoista Rambo-meininkiä, että hei, mulla on tämä PFG kädessä ja mä tuun räiskäisemään sut niin kuin, 1000 piippäreiksi tässä ja nyt. Niin kyllä semmoiset niin tulee niin kuin odottaa sitä peliltä, että se pysyy sellaisena niin kuin, kunnon räiskintänä. Ja... Niin kuin eikö kolmosessahan se muuttui sellaiseksi semi-kauhupeliksi jossain vaiheessa? Joo, siitä mä tykännyt. Niin, no, trailereiden ja gameplayn perusteella, mitä me ollaan nähty, se näyttäisi, että se olisi semmoista niin kuin ihan puhdasta räiskintää ja muistaakseni siinä on ihan nämä perus sinkohippomeiningit messissä. Ainoa ongelma, mikä mulla niistä trailereista oli, että se oli erittäin harmaa, semmoinen ruskean harmaa. Ja kun miettii joku alkuperäiset Doomit ja vastaavat, se oli värikästä. Siellä oli paljon kirkkaita värejä. Maailma ei oo. Nyt kun katsoo tätäkin, niin ei me olla ihan harmaita täällä. Jossain täällä oli mun mielestä punaista. Mut joo, siis mielenkiinnolla odotan, että mitä Doomista saadaan. Toi on vielä just ennen E3, että toi on aika mielenkiintoista. Ne löi julkaisupäivä jo tää noinkin aikaisin. Mä oletin, että se tulisi joskus vuoden loppupuolella. Jaa, siellä joku... Jokut viitaset korjaa, että Origin ei toimi. Vai niin? Mielipiteet on moni, myös väärin.
Me voitais pitää ihan pieni breikki, me tarvitaan... Te ette ole juonut yhtään, mä oon ainoa, ketä on litkinen. Tarvii hieman täydennystä noihin vesivarastoihin, niin pidetään semmonen 5 minuutin breikki ja et päästään jalottelemaan ja niin poispäin. Heittäkää tosiaan noita kysymyksiä, aiheita vastaavia hashtagillä Kvartaali Lounge ja me vastaillaan niihin taas ja heti tämän tauon jälkeen. Tämä on testi. Tämä on oikea kanava. Tervetuloa Yö Radioon. Me tarvitaan muuten olla liveä, että mitä jos me ei vedetä näitä meidän testipuheet tähän väliin. Joo. Mua häiriin tuolla kaukana kuulla joku kunnon teknojumputus. Anyways. Eikä hei jatketa. Sieltä on Jormalaisen Teemu kysynyt, mitä odotatte PS4 ja Xboxin tulevaisuudesta. Uskotteko konsolien vielä kehittyvän kautta entä pelien? Sulta voisi oikeastaan kysyä, että miten Wii U, mitä sä odotat, että Wii Ulle tapahtuu? Mä en itse asiassa tiedä. Siellä on tullut, niin kuin aikaisemmin tuossa vähän sanoin, että siellä on tullut tosi huonosti niin kuin pelejä, tai sille ainakaan niin kuin itselle, niin kuin, tai sille, mitä mä itse tykkäisin pelata. Tuntuu, että niin kuin esimerkiksi Wiille silloin, kun se tuli, niin sille tuli hankittua pelejä tosi paljon. Wii-kirjasto on niin kuin paljon isompi kuin mitä mulla Wii Ulla on nyt tässä. 4 vuoden aikaan tullut melkein. Et... Siis Wii Ulla vähän tuli se ongelma, että kaikki 3 osapuolen pelijulut, niinku studiot hylkäs sen. Joo, sillähän piti tulla, niinku, sillä puhuttiin niinku, julkaisusta, piti tulla tosi iso tommonen 3 osapuolen pelikirjasto, mutta sitten kaikki oli silleen, juu, ei tehdä. Joo, siis se ongelma oli oikeastaan se, että julkaistiin niinku ihan ok pelejä, ei kovin montaa. Sen jälkeen Wii U ei myynyt kunnolla. Joo. Ja sen jälkeen kaikki hylkäs sen ihan vaan sen takia, että ei meidän kannata kehittää sille peliä, koska se me ei saada koskaan niitä takaisin, niitä rahoja. Totta. Mut joo, en mä tiedä sitten, varmaan tulee tää NX, niin en mä tiedä. Jotkut on huhunut sitäkin, että tyyliin Smash 4 ja uusin sieltäkin tulisi niin kuin NXlle sitten sen julkaisun jälkeen ja tälleen. En mä tiedä, mä toivon, että NX pärjää sitten paremmin kuin Wii U. Et... Nehän tota Nintendo silloin Wii launchin aikaan, nehän ne hyöty siitä tosi paljon, kun ne, muistaakseni Twilight Princessin käänsi GameCubelle ja Wiille. Kyllä. Niin siinä oli saman tien Zelda-peli, minkä ne sain pistettyä niin kuin launchissa myyntiin. Mm. Ja sitten vielä tuli Skyward Sword siinä Wiin elinajan aikana. Jep, se oli ihan hyvä. En oo pelannut niistä oikeastaan mitään. Twilight Princessia mä pelasin jonkun matkaan ja sit mä olin niinku, että tää ei enää oo niinku niin hyvä. Mä pidin siitä tosi paljon, siinä oli pieniä asioita, jotka vähän häiritsi, mutta en mä tiedä, siitähän tulee nyt se remake Wii Ulle. Tai semmonen HD-remasteri. Nyt ensi kuussa julkaisee, joo. Se on, näyttää vähän kyllä, näyttää suht halvalle. Sen on tehnyt joku pelistudio, joka oli, no suoraan sanottuna, julkaissut pelkää paskaa. Mitä mä Wikipediasta kattelin. Toi on toi konsoleiden päivittäminen aina semmonen outo juttu, että varsinkin siis jos haluat, niinku, että miten kehittyy konsolit, niin todennäköisesti niistä tulee pienempiä, niihin tulee jotain tällaisia tehoon liittyviä asioita, mitä ei periaatteessa kukaan tule koskaan näkemään muuta kuin jossain sähkölaskussa. Mutta sitten just toi, kun miettii, että vanhaan aikaan, kun jollakin SNESille tehtiin pelejä, niin sä pystyit käyttämään sitä niinku kasettia, ja sä pystyit sinne lisäämään jotain tommosia pikkuprosessoreja, mitkä pyöritti niinku lisää juttuja. Joo. James! Okay. Ei vai. Mut nykyään, kun kaikki pelit on levyllä, niin ei voi oikein tuoda enää tommosia omia mikropiirejä sinne, mitkä auttaa sitä niinku tehoon vaikuttavia juttuja. Jep. Mutta se, mitä noihin peleihin sitten tulee, tokihan ne kehittyy koko ajan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja nyt alkaa olla se murrosvaihe, että niin kuin aletaan huomaamaan, että grafiikat ei ole se ainoa asia, mihin pitää panostaa, vaan se niin kuin gameplay. Ja yksi asia, mitä konsolit voisi tehdä, on, että ne antaa pelaajille vaihtoehdon.
vaihtoehdon just ton niinku gameplayn ja grafiikoiden välissä. Et vaikka jos mä haluan pelaa 720p 60fps, mä voin pelaa sitä, vaikka peli on rakennettu 1080p 30fps. Et annetaan vaihtoehtoja pelaajille. Joo. En mä tiedä, jos niinku ajattelee, jos mietitään niinku tota konsoleita ja vaikka PC:nkin tulevaisuutta, niin siis Oculus Rift, että kun se saat oikein kunnolla, saisi niinku järkevän hinnan sille ja järkeviä pelejä, että sitä voisi oikeasti käyttää. Kun mä sain uutena vuotena kokeilla ensimmäistä kertaa Oculus Riftia, ja voi pojat, kun mä olin pärinöissäni siitä koko konseptista. Se oli jotenkin niin aidon tunne, se oli niin siisti, kun sä pystyt oikeasti katselemaan ympärillesi. Se oli aivan mahtavaa, mä haluaisin sen, mutta se hinta ja pelit Oculus Riftille, ne on vielä vähän hakusessa. Joo, siis se oli Oculus Riftin niin iso ongelma, että ne mainosti sitä muistaakseni $300 vehkenä tosi pitkään, ja sitten me saatiin se ennakkotilaus ja nähtiin, että siellä on $600 tai €700 hinta, ja sä tarvit vielä niinku ihan high-end PC, mikä pyörittää sitä, niinku, että sä pystyt käyttää sitä, niin se oli aika iso shokki monelle, jotka on odottanut tota Oculus Riftia tosi pitkään. Muun muassa yksi kaveri on maansa myynyt sen takia, että niin kun se joutuisi laittaa heti pari tonnia uuteen koneeseen, sen jälkeen 700€ Oculus Riftiä, ja sitten sille ei löydy välttämättä yhtään mitään hyödyllistä tällä hetkellä. Mutta sitä vähän toivottiin, että niin tämä vuosi olisi ollut semmoinen VR:n nousu, että tänä vuonna niin VR tulee läpi, eikä mistään rautatieaseman seinästä, vaan niin kuin markkinoille, ja sitten olisi tullut semmoinen kuluttajaystävällinen paketti, mutta tällä hetkellä se on vielä niin kuin erittäin aikaiselle, tai varhais, mikä tämä nyt on hankkijoille, niin ne maksaa sen homman, ja katsotaan, mitä sille sitten tulee. VR kyllä on mielenkiintoinen paketti. Se on vähän nykyään enemmänkin sellainen elämys. Että sä pistät sen, niinku sen masiinan päähän, sit sä niinku kattelet ympärille ja niinku miltä se tuntuu, kun se oikeesti niinku... Mä kokeilin sellaista, että niinku mennään avaruudessa. Se on vähän sellainen niinku opetusohjelma periaatteessa. No se, missä sä käyt kaikki planeetat läpi? Joo, kaikki se on ihan uskomattoman siistiä, kun sä pyörit siellä. Sä periaatteessa istut semmosessa tai mikä tämmönen sukkulaa. Sukkulaa joku ja tämmönen. Ja sä kierrät kaikki planeetat siinä, ja sit se antaa niinku se perspektiivi, että kuin pieniä me todella ollaan koko maailman kaikkeudessa. Niin. Se oli ihan mielenkiintoinen systeemi. Niin, mutta ei siinä ole oikein mitään varsinaista niinku kunnon pelattavaa siinä ei ollut. Joo. Sä vaan niinku istut ja tuijotat ja kääntelet päätäs. Niinku pöllö. Neptunus on näin iso. Jep. Oletteko te muuten kattonut tota Mortal Kombat 10 PC-alustaa, mitä sille kuuluu tällä hetkellä? Eikö se ollut, että Warner Bros. Päätti, joo, me ei enää tueta sitä? Joo, ne sanoi, että me ei enää tehdä yhtään mitään Mortal Kombat 10 PC-versiolle. Ne ei tule parantamaan sitä nettipelaamista, ne ei tule sitä uutta Combat Paketti 2. Ei tuu mitään sinne. Mä pistin niin hirveen vihaisen Twitter-viestin NetherRealmille, että niin miten te voitte tehdä tämä. Että joku olisi niin laittanut siihen 80-90 niin rahaa, että on saanut DLC, että kaikki hahmot ja kaikki tällä. Sitten ne vaan, niin kuin, että me unohdetaan teidät. Heippa. Kiitti rahoista. Niin. Oikeesti. Ihan oikeesti. See you later, suckers. Millainen se netti ja muu systeemi on niin siinä PC-verkossa? Mä en ole kattonut sitä PC-verkossa. Siis se oli yllättävän hyvä. Mä itse omistin sen PClle. Mä pelannut sitä yli 100 tuntia. Ja siis aluksi oli tosi huono, mutta ne paranti sitä koko ajan huomattavasti, se meni parempaan suuntaan. Ja se oli silleen, että hei, tämä on oikeasti vielä niin kuin toivoa, että tämä ei ole vielä kuollut. Joo. Tämä PC-platformi. Mutta sitten ne itse teki sudoku ja tapatti sen koko homman sitten. Toi on oikeastaan ollut PC:llä iso ongelma, että niinku, yhteisö kasvaa koko ajan ja se on erittäin vahvana, pysyy raudattu erittäin hyvä. Ja sen jälkeen julkaisijoita ei voisi vähempää kiinnostaa. Ja ne sitten mokaa koko homman, ja sen jälkeen ne on, että joo, ei siellä ole pelaajia. Ei kukaan pelaa PC:llä. Pelaisi, jos teidän pelit toimis. Niin. Batman oli, tai Arkham Knight oli malliesimerkki. Ne joutui vetämään pelin pois myynnistä ensimmäisen viikon jälkeen. Ja se hemmetin peli ei toiminut. Ja se peli oli vielä kauan poissa. Se oli tosi kauan. Siis se oli
mitä puoli vuotta pois, ja sen jälkeen se tuotiin takaisin, siihen oli lisätty DLC-toki. Jumalauta, Warner Bros. Mitä helvettiä? Niin. Mutta mä olin niitä harvoja, joille se peli toimi niinku siedettävästi. Että siellä tuli vähän FPS-droppeja, niinku mutta se oli kumminkin vielä niinku pelattavaa meikäläiselle. Joo. Mä olin niitä harvoja. Mä kuulun siihen ehkä 3%, jolle se peli toimi PC:llä. Niin. No mä pelasin itse se konsolille, ei mitään ongelmaa. Jos mä olisin pelannut se PC:llä ja se olisi toiminut, mä olisin varmaan... kirjoittanut erittäin vihaiset viitin Warner Brosille. Eikä tää on vähän sama juttu, koska siis Mortal Kombat 10 PC-versio, se porttaaminen annettiin jollekin toiselle firmalle, ennen tekee joo. sen. Ja ilmeisesti kävi sama tämän Batmanin Arkham Knightin kanssa. Joo, ja muistaakseni se vielä oli sellainen, että se firma, jolle se annettiin, niillä oli oikein kunnon track recordi, että ne oli vaan tehnyt huonoja porttauksia toisen perään. Ne oli vaan niinku tuhonnut koko PC-käännökset. Ja joo, annetaan sinne vaan ihan... Ei tässä mitään ongelmaa. Ne tekee sen halvalla. Niin. Tämä on se surullinen hetki, että niinku, ei niinku viitata laittaa, niinku panostaa niinku rahalla pikkusen enemmän, että se olisi niinku hyvää settiä aikaiseksi. Jos on hyvää se porttaaminen, niin sitä porukka ostaa se. Eihän siinä, niin. Siis, se on niin yksinkertainen bisneskonsepti, mutta sitten niinku yritetään mennä sitä, mistä aita on matali ja mikä on kaikista halvinta tehdä. Sitten se tuleekin vaan pelkkää hevosen, tiedätte kyllä mitä. Niin, ja siis nyt kun, varsinkin kun on Steamit ja kaikki vastaavat verkkokaupat, ihmiset ostaa niitä paljon helpommin, tai pystyy ostamaan pelit paljon helpommin, ne niin kuin mielellään maksaakin siitä jopa rahaa, jos se toimii. Aikaisemmin se oli, että sä ostat pelin, tää ehkä toimii, tai sitten tää ei toimi. Niin, ja sitten mitä niinku, varattelee niinku firmat ei tajua, että jos ostat Steamin kautta suoraan pelin, jos on niin rikki, että sä et pysty pelaamaan sitä, niin sä voit refundaa sen pelin. Eikä no siis tuli vasta äskettäin. Niin, mutta niinku, varsinkin nyt se on hyvä, että se tuli Steamihin. Joo. Koska jos tällaisia niinku diilejä rupeaa tulemaan enemmänkin Steamiin, esimerkiksi Warner Brothersilta, niin ne ei tule pärjäämään pitkään. Niitä rupeaa tajuamaan, että niinku, pakko saada kunnon firma ton PC-porttauksen taakse. Niin, niin. Ja tässä me päästään siihen, että älkää ennakkotilatko pelejä. Joo, se on hyvä neuvo. Minkä takia enää pitää ennakkotilaa pelejä? Koska ne saa uusia skinejä. No jee. Ja sitten mahdollisesti ostettiin 70 peli, mikä ei toimi. Niin. Mutta nykypäivänä ei ole mitään tarvetta ennakkotilaa pelejä. Kaikki saa ostettua digitaalisesti, ne ei lopu kesken. Niin. Jos digitaaliset pelit loppuu kesken, niin sit voidaan olla niinku... sit menee todella huonosti. Ei meillä ole enää. Miten niin ei ole? Ei ole. Ei Steam koskaan lähetä viestiä. Moi, sä ostit meiltä just äsken Far Cry Primal. Sori, ne on loppu. Haluaisit sä jotain muuta sen tilalle? Meiltä löytyy just toi Blood Dragon. Pistä 20 lisää, niin saat sen. Toi olisi muuten itse asiassa hyvä juoni. Ennakkotilaa peli. Sori, ne on loppu. Näin, jos sä et ennakkotilaa peliä, niin sit sä voit ostaa sen varman... sen jälkeen, että no niin, jos ne nyt on loppu, niin sä ostat sen jälkeen, niin se on 20 lisää. Koska ne on loppu, niin me joudutaan tekemään uusi peli. Ihan vaan sitä varten. Tosi hyvä kikka. Se olisi kyllä surullista aikaa. Joo ja ei. Et PC-pelaamisella menee erittäin hyvin, mutta sitten on nämä julkaisijat, jotka ei vaan vielä tajua sitä, että niillä menee hyvin. Mutta joo, tossa... Rajaskeli kysynyt mielenkiintoisen kysymyksen, että tullaanko lähitulevaisuudessa, jos koskaan näkemään enää videopeliteollisuuden kaatumista? Kaatumista? Kaatumista. Mä veikkaan, että me tullaan näkemään kolmenaan pelijänä jonkunnäköinen romahdus jossain vaiheessa. Koska tällä hetkellä pelejä myydään liian vähän ja pelien tekeminen maksaa ihan liikaa 3,5. Että tämmöiset premium indie setit varmaan nostaa päätään paljon enemmän nyt ja niin kuin indie puolella muutenkin. Et jos sä teet jo kolmenaan pelejä, niin se on erittäin riskialtista, että kannattaako se enää. En mä näe sitä itse niinku mitenkään niinku kaatuvan ainakaan pahasti. Totta kai niinku firmoja kaatuu ja näin pois, mutta peliteollisuus itsessään, mä veikkaan, että se pysyy ihan hyvin kuosissa, että en mä näe sitä kaatuvan kyllä. No siis, tohon tulee vaikuttaa se, että kuinka paljon me saadaan yhdestä ostosta rahaa. Tällä hetkellä
aikaisemmin, kun me ostettiin peli, me saatiin 60 periaatteessa koko peli. Nyt me maksetaan 60 pelistä, sen jälkeen me ostetaan 50 season pass, ja sitten me ostetaan vielä parilla sadalla eurolla mikromaksua, ja se oli vaan vuosi. Niin, jos toi on se ajatusmalli, millä kolmenaan julkaisijat on tällä hetkellä liikenteessä, että koitetaan vaan nyhtää niin paljon rahaa ihmisistä irti, pilkotaan meidän peliin, ja sen jälkeen myydään niitä tosina sitten 60 paketteina, niin se on aina vähän niin kuin nihkeämpää. On se nihkeetä, mutta tässä tulee taas sitten niin ehkä vastuu myös kuluttajalle, että se niin ottaa selvää, mitä se on ostamassa. Ja se ottaa selvää, että okei, jos ostaa vaikka nyt sen Mortal Kombatin, niin se tietää, että ahaa, täällä on, niin kuin, jos vaikka Steamista katsoisi sen, niin että okei, täällä on DLCitä, näitä on olemassa ja näitä varmaan vielä tulossakin esimerkiksi. Mä tiedän, että se on niin kuin tosi nihkeetä mennä ostamaan näitä DLCitä ja Season Passeja, varsinkin Warner Brothers nyt vähän kusi näitä asioita PC-puolella, niin. Mutta kyllä mä siltikin sanoisin, että pääsääntöisesti niin kuin kuluttajan pitää itse olla niin kuin hereillä tässäkin asiassa. Niin, onhan se siis se, että kuluttaja pitää olla toi, mutta se on vaan pelien, tai niin kuin pelien tekemisen hinta maksaa. Minkä takia ei vaan sitten ihan rehellisesti nosteta sitä pelin hintaa vaikka 80 tai 90? No sitähän mietittiin tuossa joku aika sitten, mutta ne tuli tähän ratkaisuun, että mieluummin tehdään tämmöisiä, niin kuin, mieluummin niin kuin annetaan niin kuin peruskonsepti ihmiselle ja sitten se ihminen saa päättää, haluatko se vielä tuhlata 30 siihen, että se saa niin kuin sen lopunkin sisällön. No kun se, mutta sehän siinä just on, että niitä myydään kokonaisina paketteina, että on koko 60 täyspeli, niin ei, se on enää episodimainen siinä vaiheessa. Että sitähän ollaan kokeiltu nyt, että tehdään episodimaisia pelejä. Hitman on seuraava tällainen peli, mikä tulee episodimaisena, ja kenelläkään ei ole pienintäkään kärryä, miten se tulee toimii. Eikö sitten tämä Final Fantasy 7 remake, eikö tule episode? Joo, tulee. Niin mä oon käsittänyt. Niin mä luin. Square, mä vihaan teitä. Miten ton... Mä en niinku pysty ymmärtämään, miten ne pystyy tekemään ton. Final Fantasy 7, joo, me tehdään episodimainen, koska se on liian iso. Ja me saadaan laitettua lisää tavaraa siihen näin. Eikö se just ole liian iso? Mä en ymmärrä Squarein. Ne ampuu itseään jalkaa koko ajan. Se on vähän kuin Konami. Konamilla on vasinko. Mutta toi on yksi, että niiden pitää... Palataakseni takaisin tuohon aiheeseen. Kolmennaan pelien pitää saada jotenkin kustannuksia alas. Muuten ne kaatuu ihan vaan sen takia, että ne ei sit tule koskaan tekemään sitä tuottoa takaisin. Ja mitä enemmän ne tekee tämmöistä, että joo, me myydään 60 peliin, mutta sun täytyy ostaa 50 edestä lisää matskua siihen, että se on täys peli, niin sitä vähemmän jengi enää ostaa niitä, koska se kuluttaja tai ostaja myyjä niin kuin suhde on jo rikkoutunut. Se luottamus on mennyt, koska ihmiset vaan tuntuu siltä, että toi firma kusettaa mua. En mä enää osta sieltä. Joo, kyllä se niinku pitää niinku saada niinku pelien tekijät ja ostajat. Niinku, niiden pitää niinku aina vähän niinku tukea, että luottaa toisiinsa. Jos ei niinku sitä luottamusta ole, niin sitten ei se, kukaan ei tule haluamaan enää ostaa niitä pelejä sitten. Niin. Koitan täällä bongailla. Onko vielä hyviä kyssäreitä? Täällä kysellään just, että mielipide Silent Hillsin peruuntumisesta. Ai, se PT, kun pelasi sitä demoa, niin se oli ihan uskomaton niin kuin pelikokemus. Se oli niin kuin, silleen, niin kuin kokis... Silloin kun mä ensimmäistä kertaa pelasin Amnesiaa, ja mä olin silloin ihan kakkelit housussa, päässä. Se oli ihan, siis niin kuin sama juttu oli se PT. Et vaikka se oli pelkkä demo, niin kun se peruutui, niin se oli niinku, really? Miten sen sanoin kuvaalisi? Se on jännä, kun me ei edes tiedetä, millainen peli se Silent Hills olisi ollut. Me vaan saatiin PT. Missä me käveltiin periaatteessa neljöä. Niin. Niin. Millainen se Silent Hills sitten olisi voinut olla? Kun miettii, että Silent Hill 4 olisi ehkä lähimpänä se huoneosuus. Jep. Niin
minkä näköinen sitten Silent Hills olisi voinut olla. Miten, mikä siinä oli se niin kuin lopullinen konsepti? Koska se idea oli todennäköisesti, että sä oot niin kuin useampi, jokainen pelikerta, jokainen maailma on niin kuin oma maailma luotu sulle. Et oliko se jotain nettipelipuolta, että se niin kuin, ne niin kuin on risteytyksessä toisessaan, että esimerkiksi jos mä pelaan peli, niin mä voin jotenkin vaikuttaa sun pelikokemukseen, vai mikä siinä oli homman nimi. Ei me tulla koskaan tietää, koska Konami on puittajan jalkaa. Mutta itse asiassa tosta vielä Silent Hills, siitä jutusta, niin, tota no, niin oli tää Layers of Fear, niin se oli vähän sen tapainen peli, niin se oli semmoinen 2 tunnin pelailu, niin, tota no, niin sitäkin vielä tota no, niin kehitellä, että se oli alkuvaiheessa vielä silloin, kun se tuli. Ja no. Sitten pääsi pelaamaan 2 tuntia, niin se on vähän niin kuin semmoinen, että se, joka niin kuin odotti niin kuin sitä peliä, niin sitten suosittelen ainakin sitä pelin lämpimästi, että se oli kyllä hyvä. Mä muistan ton Layers of Fearin jostain, mä en vaan ikinä kattanut yhtään mitään. Voi olla, että mulla oli tarkoitus, että mä pelaan sitä, mutta mä oon tämmönen velliperse, niin mä olisin varmaan rikkonut mun mikkiä kirkuessa. Mä muistan, kun mä pelasin Cry of Fearin, se oli kans tommonen, se oli Sourcella tehty tommonen kauhupeli. Jota mä en tiennyt, että se on kauhupeli. Niin, mä ajattelin, että okei, tää on tämmönen psykologinen hassu juttu. Ja sen jälkeen tulee ensimmäinen jumpscare, mä kirkasin oikein kovaa seuraavat 30 minuuttia. Mä oon niinku sellainen, kuulokkeet puoleksi korvelta. Ja okei, mä en tiedä, mitä mä teen täällä. Mä en tiedä, kun on paniikin päällä. Sit sä oot juoksen jotain pikkusia lapsia puukot kädessä. Se oli aika pelottava. Jep. Kuulos tähän Seinäjoelta. Mä saan sanoa noin, kun mä oon itse Seinäjoelta. Mäkin oon kotosi sieltä. Onko? Joo. Otan osaa. Asuin 2 vuotta. Ihan pienenä. Niin. Mutta kauhupelit, Silent Hills, korvaava ehkä voisi olla Allison Road. On tulossa muistaakseni PClle ja Xbox Onelle. Loppuvuodesta. Se on myös tosi saman tyyppinen. Erittäin niin kuin, varmasti hakenut vaikutteet siitä PT:stä. Joten voi olla, että semmoinen on tulossa. Se voi olla mielenkiintoinen paketti. Siitäkin mä oon kattonut videomatskuun, mutta niin, voi olla, että se on aika hyvä sekin. Se on näitä koliseva ovisimulaattoreet. Kävelet hitaasti talossa ja ovi kolisee siellä. Sä laitat, että mä en meikään tonne kuit. Joku heittänyt Ouro kysymyksen. Erittäin mielenkiintoinen kysymys. Millainen peli tulisi, jos siinä olisi päähahmona Sleikkari, Ulttis, Sarkasteri ja Sami Koivisto? Mä olisin varmaan se tärisevä kaveri, kun mä juon niin paljon kahvia. Mä olisin siellä niin kuin kofeiiniaddikti, jossa menisin tärisisin vaan eteenpäin. Mut millainen peli se olisi? Se olisi, jos mä saan päättää, niin se tulee olemaan platformeri. 2D-platformeri. Joo, ehdottomasti. Mä just koitan miettiä, että millainen se sitten loppupeleissä. Mulla ei pienintäkään. Mä oon erittäin huono suorittelemaan pelejä, joten mä en tiedä yhtään, että millainen tuo voisi olla. Onko sulla ollut jotain mielipide? Millainen peli? Sanoisin, että se olisi aika huono Sims-peli. No, niin. Tai no ei mitään ole loukkaavaa meinannut tuolla, mutta... No siis se voisi olla semmoinen... En mä osaa vastata tohon. Se voisi olla semmoinen Sims-peli, että kaikki on vaan erakoitunut niin kuin omiin semmoisiin nurkkiin, ne tekee jotain omia asioita. Kukaan ei koskaan puhu kenellekään siellä. Ja aikataulutukset on tehty sellainen, että jos joku menee keittiöön, niin se toinen on jo pois sieltä. Ja... Ai, puhuks mä vaan itestäni? Mä veikkaan, että te olette vähän enemmän sosiaalisia. No niin. Miksi mä en osaa käyttää tätä? Siellä on Arkham Knight Big Rigs Confirmed. Itse asiassa siitä tuli mieleen. Arkham Knightin ajo-osuudet. Sä pelasit. Mitä pidit ajo-osuuksista? Mun mielestä se oli tosi siistiä. Mun mielestä se toi niinku semmoisen uuden elementin siihen, että niinku, hei, sä oot Batmani ja sulla on oikeasti Batmanin lähestulkoon kaikki tämmöiset niinku perusvarusteet. Ja se auto on siinä mukana. Se toi mun mielestä paljon niinku lisää siihen peliin ja pelattavuuteen. Ja varsinkin nämä Riddlerin ajo-osuudet, niin ne oli mun mielestä aivan törkeä siistiä.
Ei ne välttämättä niin sopinut yhteen niinku Ridder ja ajo-osuudet, mutta se oli vaan niinku pelattavuudelta tosi mukava. Joo, siis sanotaan, että mä tykkäsin siitä, mutta sitä ehkä oli vähän liikaa. Ridlerin asiat, minkä takia arvuttaja tekee jonkun racetrackin sinne jonnekin viemäreihin? Ei, mä sanoin, siinä ei ole mitään järkeä, mutta se oli vaan niinku siistiä ajaa semmoista niinku... Semmosta niinku... Mä käyn oikeesti kohta läppäset tota Jimsin jätkää päin näköä. Verkkokauppa! Yes. Mutta kumminkin. Mut joo, siis toi oli Batmanissa se iso siisti juttu, et... Se oli jees, mut sitä tosiaan liikaa käytettiin mun mielestä. Meillä alkaa noin... Kysymykset täällä pikkuhiljaa loppumaan, joten hei, onks täällä paikan päällä jollain kysymyksiä? Käpälää pystyy, jos on kysymys. Erittäin hiljasta. Ei näy. All right. Eikä tuolla yksi. On vai? Mikä on 3A:n peli? 3A:n peli on julkaisijoita, jotka laittaa kymmeniä miljoonia euroja tai dollareita peleihin. Se tekee pelistä 3A:n pelin. Se on semmoinen käsitys, niinku laatu. Se, että minkä näköinen, kuinka paljon siihen on laitettu rahaa. Eli jo, periaatteessa joku EA, kun julkaisee pelin, niin aika usein ne on 3A:n pelejä. Mut sit jos joku... Mitäs näitä pienempiä on? Pienempiä julkaisijoita. Muistat sä yhtään? Pienempiä julkaisijat. Mä en... Kuka Magikan julkaisi? Se kyllä kysytty aika hankalia. Paradoksi, niin... eikö se ollut? Voi hyvinkin ollut. Niin Paradoksi, kun julkaisee peli, niin se olisi periaatteessa 2A tai 1A peli. Mm. Ja sit indiet olisi niinku siitä alempi. Niin, tai on niinku... premium ei. Indie ja sitten taas indie. Mm. Et premiumitkin on sitten, että ne on niinku... Esimerkiksi kickstartatut, mikä tää ukulele on, mikä on tulossa, se taitaa olla niin kuin jo premium indie. Et siihen on laitettu paljon rahaa, mutta se on silti itse julkaistu. Ja. Mä en kyllä tiedä, että onko se jo silti julkaistu. Voi olla, että se on. Anyways. Mitä muuten, ootteko te tietoisia, puhutaan Kickstarterista. Kuinka paljon te olette seurannut noita Kickstarter-projekteja? Sen verran itse asiassa. Chill out. Joo, tää vähän kiertää vielä, mutta semmonen, mikä sen pelin nimi oli? Tää on niinku muurahaissimulaattoripeli, tämmönen, että niinku... Anteeks? Joo, siis se niinku, sä oot muurahainen. Muurahaissimulaattori? Joo. Sä niinku meet siellä ja teet pesän ja autat kuningatarta ja... Taisit olla itse sitten kuningatar. Se, mutta teet oman valtakunnan. Mutta se sai vähän ikävän lopun se tarina, koska... Sillä oli jotenkin yhteistyökumppaneita, jotka käytti ne kaikki Kickstarterin rahat alkoholiin, ruokaan ja maksettuihin naisiin. Niin tämmönen niinku kuva mulla on niinku tällä hetkellä Kickstarterista, koska se on nyt viimeisin tarina, minkä mä oon kuullut. Ja se oli ihan niinku kiitettävä määrä rahaakin vielä. Okei, mä itse seuraan just tää ukulele, joka on niinku nän Raren vanhojen työntekijöiden duunaama tää... tavallaan semmoinen, kun ei ne ei pysty Banjo-Kazooita enää tekemään, ne ei pysty tekemään sille jatko-osaksi on Raren IP, mutta ne vanhat työntekijät rupes tekemään tätä ja ne kickstarttas. Siellä laitettiin aivan törkeästi rahaa. Se näyttää tosi hyvälle, se kyllä se peli, miten on saanut aikaiseksi, siihen on tulossa paljon kaikkea siistiä. Pitäisikö tutustua siihen vähän enemmän? Heitin sinne vitosen ja saan nimeni lopputeksteihin ja olen ihan tyytyväinen. Joo, ja tosiaan Undertalehän sai kanssa alkunsa Kickstarterista. Aa, mä en tiennyt tosta. Joo, siis periaatteessa kun se peli pelaa läpi, niin se taistelu siinä on semmoista niinku pientä bullet helliä. Joo. Niin Kickstarterin nimet on periaatteessa niitä panoksia, mitä siinä lopussa sitten on. Et se on ihan mielenkiintoinen tommonen systeemi. Okei. Okay. No, mulla ei ole mitään niinku Kickstarterissa, mutta niin sellaista niinku peliin liittyvää, mutta toi Don't Bluth. Mä en tiedä, oliko se Kickstarter.
mikä sen nimi nyt ikinä olikaan. Niin, niin. Tota no, niin silloin oli tää, että se tekee niinku tietystä arcade-pelistä niinku elokuvaa. En muista, mikä sen pelin nimi oli. Siinä oli se, että sä olit linnassa, sä olit se ritari, piti klikata niinku oikein. Ah, Dragon Slayer. Dragon Slayer. Niin tota no, niin siitä niin sä ajattelit tekemään niinku elokuvan, animaatioelokuvan. Oli joku tämmönen juttu. Joo, mä itse asiassa muistan lukeneeni niin tosta. Ne oli kääntämässä sitä, voisiko se, että se ei olisi niinku käännetty leffa, vaan ne tekee niinku jatko-osa leffaa sille. Oliko se jatko-osa? Muistaakseni näin se oli. Mut siitäkin mulla on aika kuukausi aikaa suunnilleen, kun mä viimeksi on käynyt. Joo, siis se oli ihan kuukausi kaksi takaperin siitä puhuttiin, että semmonen on mennyt läpi. Nais. Mut tämmönen ainakin tuli vielä. Mitäköhän? Undertale nyt oli semmonen, mikä paistoi silmään. Ja yksi asia, mistä mä tykkään, on Double Fine. Ne ei osaa käsitellä rahaa. Ja niiltä taitaa olla taas joku Kickstarterin menossa. Mä en tiedä, miksi jengi antaa niille rahaa. Eikö Broken Age ollut niinku jo varoittava esimerkki, että hei, Double Finelle ei kannata antaa rahaa. Toi Kickstarterin on vähän kyllä tollanen, että niinku kannattaa niinku 13 kertaa miettiä, että kellekä ne rahat oikeastaan antaa. Että siellä tulee niitä hyviä ihmisiä varmasti vastaan, mutta se tulee vähän niitä huonompiakin ihmisiä vastaan, jotka niinku ei osaa justiin käsitellä sitä rahaa ollenkaan. Se on niin varmaan yksi syy, miksi mä en ole koskaan niinku laittanutkaan yhteen Kickstarteriin rahaa, koska ei oikeasti tiedä niinku lopputuloksesta. Vaikka moni hyvä peli on saanut sitä alkuunsa, Shovel Knight, Undertale ja niin poispäin, mutta ai niin, jos Shovel Knightkin sai Kickstarterilla alo. Se on ihan siisti siellä. Double Night, joo. Se on ihan siisti siinä. Joo. Sano vaan. Anna mennä, sä olit ekana. Niin, mä muistan kyllä kyseisen pelin, että joku aika sitten siitäkin oli se. Mutta mun oli kokonaan. Sano vaan. Jatka vaan. Niin, Shovel Knightissa se, miten Kickstartereiden nämä backereiden palkinnot oli, että ne rakensi sen yhden niin kuin kentän, missä oli ne kaikki kuvat itse niin kuin uudelleen pikselaarttina tehty ne kuvat sinne. Se oli ihan siisti setti. Ja se on semmoinen, tiedätkö, kumminkin semmoinen kunnianosoitus niin kuin näitä päkkäjiä kohtaan, jotka on oikeasti jotka otti sen riskin. Niin. Koska sitähän se on riskin ottamista, että joko mä saan pelin tai sit mä en saa peliin. Ja itse asiassa tossa tuli mieleen, niin kuin, tuossa kunnioitus tuli mieleen, että Darkest Dungeonin tekijä, onko se Red Hook Studios, niin siinähän on aivan törkeän hyvä ääninäyttelijä, joka puhuu nämä kaikki replat ja näin. Onko se Wayne June muistaakseni kaverin nimi? En tiedä. Mutta se teki niin kuin tämmöiselle striimaajille niin kuin oman ääninäyttelytyön niin kuin henkilökohtaisesti. Esimerkiksi mulle, kun mä olin striimannut aikoina niiden peliä, kun se oli Early Accessissa, niin se oli tehnyt mullekin semmoisen oman audioklipin, mitä mä saan käyttää niin omissa striimeissäni. Että ne niin rupesi tämmöistä tekemään striimaajille. Se oli semmoinen, että tuli semmoinen wow-fiilis, että wow, toi jätkän oikeasti tehnyt niin mulle henkilökohtaisessa audioklippissa. Teki monelle muullekin. Ja mun mielestä se niin kuin näyttää kunnioitusta vähän niin kuin pelaajia kohtaan, että hei, kiitos sun työ, sä oot tämmöinen pieni palkit, ole hyvä. Joo. Niin sä oot Darkest Dungeon eikin pelannut. Nyt joo, aika paljon. Aika paljon joo. Se on joku, onko se nyt plus 60 tuntia takana, muistaakseni. Kerro vähän Darkest Dungeonista. Darkest Dungeon on hyvinkin, se on taas näitä pelejä, jotka rankaa se oikein kertaheitolla, jos teet yhdenkään virheen. Että siinä käytetään semmoista pelimekaniikkaa kuin stressi. Eli jos sun hahmo stressaa siellä dungeonissa liikaa, niin sille saattaa tulla paranoia tai sieltä tulee jotenkin muuta tauteja. Jos se stressi menee niin sanotusti 200%, niin sitten sun hahmo kuolee stressiin. Ja siinä pitää käyttää valoa hyväksi dunkuissa, että sun hahmot ei stressaa niin paljon. Jos yksi stressaa, niin se koko sun ryhmä rupeaa stressaamaan. Se on niin semmoinen yhtä aaltoa vaan. Ja se on semmoinen ketjureaktio. Niin, se on just semmoinen ketjureaktio. Ja se on vaan mahtavaa. Onko se sitten vaan helpompaa tappaa se kaveri, joka rupeaa stressaamaan? Mieti, kun tollain tapahtuisi oikeesti. Ei. Sellainen, nyt on vähän huonosti rahatilanne saman tien, kun tätä moral kylkeä sellainen, älä aloita. Älä vikise siinä.
Ei, mutta se on... ainoilla menee huonosti. Niin. Ei, mutta se on niinku semmoinen, kun yleensä sanotaan, että niinku pelialalle ei tuoda enää mitään uutta. Eikä niinku olla enää luovia millään tavalla. Mun mielestä Darkest Dungeon on hyvä esimerkki, että kyllä niitä tulee vieläkin uusia ideoita siinä mielessä niinku videopeleihin. No siis periaatteessa toi koko peliala toimii sellainen, että indiet innovoi ja sitten nämä isot julkaisijat katsoo niistä indiapeleistä ne jutut ja tekee niistä sitten isompia pelejä. Indiat on aina semmoisia edelläkävijöitä kaikessa. Ja sen siinä on, koska India eikä tämmöisten pienten pelifirmien, ne ei ole kellekään, jos ne julkaisee itse pelinsä, ne ei ole kellekään mitään vastuuta. Ne voi tehdä justiin sen, miten ne haluaa asioiden tehtävän. Että niin, esimerkiksi joo. Super Meat Boyssa, niin siinä on, niin voi näyttää joku haamokeskari ja kaikkea tällaista, koska ne vaan voi tehdä sen. Ei ne vastaa kellekään. Ja se on niin kuin mun mielestä India pelissä kaikista hienointa, että niin kuin annetaan niin kuin lupa käyttää sitä luovuutta ja vapautta. Kyllä, kyllä. Tuossa kyseltiin, että mitä mieltä me ollaan muista Paradoxi-peleistä ja sun mielipide Undertaleista. Mä en oikeasti muista yhtäkään Paradoxi-peliä. Yhtä on kyllä aika paha. Jätkä tähän, auttakas. Jep. Muistatteko te yhtään Paradoxi-pelejä? Ei mitään haju. Mulla on ihan totaalinen blackout, että mitä ne on julkaissut. Mut siis multa Undertaleista. Joo, niin. Ja sulta kysyttiin mielipide Undertaleista, kun sä et ole pelannut sitä. Mä oon ostanut kyseisen pelin, se on mulla Steamin librarissa, mutta mä en ole vielä aloittanut sitä, että se tulee olemaan varmahan ei ensi viikon, vaan sitä seuraavan viikon juttu. Silloin lähtee Undertale Brokkis käyntiin. Eikä mä en sano sitä yhtään mitään. Many tears are shed. Yes. No otetaan periaatteessa tää voisi olla niinku melkein viimeisiä kysymyksiäkin, niin... Ville siellä kyselee, että mikä oli vuoden 2015 paras ja huonoin peli? Hän käydään ihan läpi, että mitkä on ollut niin kuin viime vuoden paras ja huonoin peli. Mitä vuonna 2015 tuli? En minä tiedä. Battlefront. Rainbow Six Siege. Onko hommannut Mario Maker ehkä? En mä tiedä. Mario Maker tuli. Itse asiassa, se on hyvä joo. Vastaus. Erittäin on hyvä kyllä. Vastaus. Mun mielestä siis. Joo, siis onhan se on tosi uutta. Kuitenkin sitten taas, vaikka onhan niitä ollut tavallaan, millä voi muokata näitä ROM-tiedostoja ja tämmöisiä niin kuin tietokoneen kautta, mutta nyt se on niinku, se on tehty tosi hienosti kyllä. Niin oli siihen aikaan toi Lunars Maker, niin. Vai mikä tää nyt oli, kai meillä pystyi tekemään myös tämmösiä custom-mappeja. Joku semmonen, joo. Se oli tosi monimutkas. Niin oli, ja tää on tosi simppeli tää Mario Maker ja, jep. Ja tosi hauska. Tosi hyvin tehty. Ja se tuntuu siltä, että niin Nintendo pesi aika hyvin kätensä pois 2D-marioista nyt, joo. Kun ne heitti Mario Makeria. Siellä on niin kuin tuhansia ja tuhansia kenttiä, mitä voit pelata. Pidä hauskaa. Ja ne pystyy tosi helposti tuomaan DLC:nä just vaikka, että hei, me tuodaan Super Mario 2 jutut tähän. Niin. Pitäkää hauskaa. Ja nyt puhutaan siis Jenkkien puoleen Mario 2. Jep. Ei Japani Mario 2. Ja... Mikä estää Nintendo tekemästä tätä muille niiden tuotteille, eli Zelda. Joo. Mario nyt on vähän semmoinen, että 2D-Mariot on nähty. Ja joo. Se vaan, toi Mario Maker oli se, että mitä se oikeasti kaipasi. Se on ihan totta. Se oli muuten, mä en muista milloin se päivitys tuli, mutta siihen tuli checkpointitkin nyt vihdoin ja viimein. Joo, niin tuli, se on kyllä ihan hyvä. Mä en ole itse asiassa pelannut sitä pitkään aikaan, se on kyllä itse asiassa mulla mukaan tossa, mutta... Mutta en mä tiedä. Mä en oo ikinä päässyt pelaamaan. Mä oon kattonut varmaan satoja tunteja pelimatskua siitä. Jep. Joo, se on ihan en mä tiedä, muut itseltä katos vähän semmonen haippi siihen, mutta ehkä pitäis taas vaan laittaa se peli pyörimään ja ruveta niin pelaamaan. Siis, mä tykkäsin siitä, kun yksi kanava, mitä mä kattelen, niin niillä on... Ne tekee sellainen, että ne antaa jonkun erilaisen teeman katsojille. Ja ne katsojat rakentaa leveleitä sen teeman mukaan. Okei, se on siistiä. Siellä oli Star Wars-teema yhdessä vaiheessa ja mitäs muuta siellä on ollut. Nyt siellä on Kaiso-teema menossa. Out. Se on aika brutaalia katsottavaa ollut. Sitten siellä oli Shrek ja Checkpointit, eli Shrek-pointit oli yksi teema. Silloin just kun Checkpointit tuli, niin piti käyttää Checkpointteja ja Shrek oli teema. Niin... Se on
pitänyt mulla sen mielenkiinnon yllä Mario Makeria. Et jotkut ihan randomilevelit, mitkä on vaan vaikeita, koska ne on vaikeita, niin en mä niin välitä. Joo. Mutta teidän matus on hauska. Luovuus aina siistii niissä kyllä. Niin, se että ihmiset, siis Star Warsissa oli aivan uskomattoa hyvin tehtyä kenttiä, koska ne pystyi käyttämään just niitä kaikkia kohtauksia niistä leffoista. Mm. Niin just nää X-Wingillä, kun lentää tonne Death Starin se, mikä se shafti, mikä siellä on, niin sitä, se oli tehty, ja sit oli nää I have the higher ground Anakin. Kaikki tällaiset oli tehty, niin se oli ihan uskomattoman hienosti tehty, ja jotkut on tehnyt niitä musiikkeja sit siihen jotenkin ihan ihme. Mä en edes tiedä, mitä ne tekee niitä. Joo, se on jotenkin, mä itse yritin tutustua siihen, mä sanoin, juu, että on vähän hankalaa, mä jaksa. Mitäs huonoi peli? Tuleeko mitään mieleen? Ei kyllä tähätään tuu mieleen kyllä. Muutenkin jotenkin viime vuoden toi pelitarjonta on jotenkin ihan pimennossa. Niin kuin, tää ainakaan niin kuin, nyt ei tuu mieleen vaan. Ja itekään meno niin kuin sinä vuonna kauheasti pelejä ostanut. Mitä sinä vuonna on tullut. No. Alright. Sarkki? No mulla, jos niinku, mä en oo itse pelannut sitä uusista Star Warsin Battlefrontia, mutta mitä jos niinku kattonut pelimateriaalia ja vertannut siihen Battlefront 2, mikä on tullut monta vuotta sitten, niin se vaikuttaa aika isolta pettymykseltä, jos niinku miettii, että niinku kuinka pitkäksi aikaa se pystyy tarjoamaan järkevää pelisisältöä pelaajalle, niin se on aika vähän sen näköistä. Mulla oli 6 tuntia game time siinä, eli periaatteessa mä sain pelata sitä 6 tuntia. Mä pelasin siitä ehkä 3 ja mä olin niin kuin, että joo, tää riitti. Joo. Et se on niin varmaan suuri pettymys, mutta sitten taas, eikös tämä kuuluisa rakettiliiga kumminkin ollut vuoden 2015 juttuja? Kyllä se mun mielestä tuli tänä viime vuonna. Joo. Niin se, kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin yksi ja parhaimpi. Et sit on tullut tosi paljon paasattua kavereiden kanssa, että pelataan ihan rankkeria. Ja se on vaan semmoista mukavaa. Se on simppeli, mutta se on kumminkin taas sitten niin kuin haastavakin samalla. Joo. Helppo oppia, hankala masteroida. Sitä mä haen. All right. Huonoin peli, niistä mitä mä oon pelannut, niin Evolve. Aivan uskomattoman huono. Siis sinne multiplayeri, missä rytmitys on tehty päin helvettiin. Ja se rakennettiin, että joo, me tehdään tämmönen niinku ihan niin peruskonsepti. Ja kaikki muu on DLC:tä. Ja se firma, mikä teki sen, oli mun mielestä sama, mikä teki Left 4 Deadit. Voi olla, että mä oon väärässä tästä, mutta muistaisin, että se oli Left 4 Deadin tekijä. Eiköhän joku sen korjaa sitten tuolla, mutta joo. Mietin vaan, että miten, mikä on ollut se niinku ajatusmaailma, että me tehdään tämmönen niinku ihan puhdas korea juttu. Ja sen jälkeen aletaan laajata sitä pelkästään DSL. Ja tää on täyshintainen peli. Niin. Et se oli niinku iso ongelma. Ja vuoden pelititteli meni mun videossakin Undertaleillä, koska se vaan on niin helvetin hyvä. Ei siihen, siitä ei mihinkään pääse. Mut se on tosiaan ihan puhtaasti mun subjektiivinen mielipide, että kannattaa kokeilla sitä, jos pystyy pelaamaan. Siis se näyttää, että se olisi niinku SNES-eran pelejä. Ja aika, sanoisin, että simppeli näin lainausmerkeissä, mutta ei se. Se on vaan tarinalta erittäin hyvä ja se rikkoo sitä metaa erittäin hyvin. Tarinaana harvemmin tulee semmosia pelejä, mitkä pitää pelaa 3-4 kertaa läpi, että sä saat kaiken irti siitä, mutta toi oli semmonen. Meillä alkaa näköjään pikkuhiljaa aika loppuun. Kyynellä. Yleensä me sanotaan, että mitä me tehdään lähiaikoina. Onko jotain videoita tulos, striimejä tulos, käydään vaikka sieltä? Haluatko Samppa aloittaa? No en mä tiedä, mä taas vähän aikaa sitten striimasin pitkästä aikaa. Ja yleensä mulla on silleen, että okei, mä striimaan muutaman kerran ja sitten sen taas puoli vuotta tauko. Mun niinku tavallaan haluais ottaa sen semmoiseksi, että striimailis enimmänkin. Ja tälleen. Mutta en mä tiedä, videoita mä väännän ja silleen. Olis kiva tehdä ehkä jotain pelimatskuukin joskus. Mä en oo vielä oikein osannut, että millain mä saisin siitä semmoista oman näköistä.
Joo, vaikka mä käyn koulussa ja töissä, niin ensi viikon loppupuolella mä pääsen taas kunnolla aloittamaan striimaamisen, että pystyy viikonloput käyttämään siinä mielessä siihenkin hyödyksi. Olen kumminkin striimannut pitkän aikaa, niin mä en halua luopua tästä harrastuksesta, niin striimiä on luvassa tosi paljon. Niin, ja mulla on niin monta projektia ollut pitkään vielä kesken, että niin mä katson, että jos nekin on tulossa jossain vaiheessa, mutta koosteita kyllä on lähiaikana kyllä tulossa ja myös striimejä. Joo, meikäläisen kanavalla on tulossa ylipitkiä kritiikkivideot niin kuin aina. Ja mä aloittelen ensi viikolla XCOM 2 semmoisen selviytyjät henkisen Let's Playn, jossa mä otan katsojista tiimiläisiä meidän XCOM-projektiin. Toimivat sotilaina siellä vastarinnassa, mutta se on semmoinen ensi viikon projekti, mitä mä aloitan siinä vaiheessa. Mut joo, eiköhän täällä pikkuhiljaa ole tässä. Seuraavaksi tässä tapahtuu tämmönen avoinhenkinen miten griitti. En tiedä, ketä siihen on tulos. Kaikki on vastaus. Ja niin poispäin. Tää oli Pelikvartaali Lounge podcast, miksikä tätä ikinä haluaa sanoa. Ja kuten aina, me nähdään taas ensi kerralla. Hei hei!